Kiinteistö Simuna luonnonläheisessä miljöössä Törnävällä on palvellut monenlaisissa elämänvaiheissa. Se on toiminut päiväkotina, kouluna, sairaalana, hoiva- ja palveluyksikkönä, toimistona sekä asuinrakennuksena. Sijainti on hyvä, noin 3 kilometriä Seinäjoen keskustasta, reilun kilometrin päässä sairaala-alueesta, asuntomessualue ja Kyrkösjärvikin vain kivenheiton päässä. Ympäristö tarjoaa myös hyvät liikuntamahdollisuudet. Kiinteistö Simuna on peruskorjattu perusteellisesti tilojen käyttäjien tarpeiden mukaan. Simunan tilat on läpikäyty purkuvaiheessa, tilat on purettu perusteellisesti, kotelorakenteet on poistettu ja ne, mitkä on ollut entisissä käytöissä kosteusrasituksen alaisia, niin ne tilat on purettu ja tarkistettu, jolloin on pystytty varmistamaan, että kaikki tilat ovat turvallisia jatkokäyttää. Ikkunat on vaihdettu, remonttien yhteydessä käyttövesiputket on uusittu, viemärit on uusittu ja mikä parasta, jokaista kerrosta palvelee kussakin siivessä oma IV-kone, jolloin kunkin kerroksen osan ilmanvaihto pystytään järjestämään käyttäjän tarpeiden mukaan niin, että ne täyttävät myös nykynormit. Ja siten voidaan taata myös hyvä ilmanlaatu, riittävät olosuhteet ja hyvät olosuhteet. Se, mistä itse olen pitänyt Simunassa, on se, että runkosyvyys on pieni, valoa tulee hyvin tiloihin ja jokaisesta ikkunasta aukeutuu todella hieno näkymä kauniiseen mäntymetsään. Tiloja pystyy muuttamaan edelleen tarpeiden mukaan. Kiinteistön useat sisäänkäynnit mahdollistavat eri toimijoiden sujuvan ja itsenäisen toiminnan saman katon alla. Olisiko teidän toiminta seuraavaksi Simunassa mahdollisuuksien kiinteistössä?